Hyvät ylioppistolaiset ja yliopiston ystävät. Turun suomalainen yliopistoseura perusti Turun yliopiston Kalevalan päivänä vuonna 1920. Yhteensä 22 040 suomalaista osallistui kansalaiskeräykseen uuden yliopiston perustamiseksi. Vuonna 2022 olemme yli 100-vuotias, korkealaatuinen ja kansainvälinen yliopisto, joka rakentaa kestävää tulevaisuutta koulutuksella ja tutkimuksella yhdessä kumppaniemme kanssa. Perustamisemme muistoksi vietämme jälleen vuosijuhlaamme tänään 28. helmikuuta. Tälläkin kertaa virtuaalisesti. Tervetuloa mukaan. Let's start the anniversary celebration by congratulating the Student Union of the University of Turku, which is celebrating its centenary this year. The Student Union looks after the students' interest and promotes and strengthens the students' position so that studying at the University of Turku is inspiring, straightforward and fun, the best it can possibly be. I wish to thank the Student Union for their valuable work in ensuring the well-being of our students. Thank you for the close, systematic and versatile collaboration. Its meaning for the development of education and students' well-being has become, if possible, even clearer in the past 2 years of the COVID-19. The consequences of 2 years of remote studying will be long-term for all universities, and the universities have to work hard to fix the issues in cooperation with the student unions and organizations, the Finnish Student Health Service, student housing foundations, cities, partners representing professional life, and many other key parties. The significance of extensive collaboration is one of the most important lessons we have learned during the pandemic. Hyvä juhlayleisö, opiskelijamme ovat avainasemassa, kun yliopistona haluamme rakentaa hyvinvointia ja kestävää tulevaisuutta. Tämän päivän opiskelijat ovat tulevaisuuden tekijöitä, ja meidän tehtävämme yliopistossa on tarjota heille paras mahdollinen lähtökohta maailman muuttamiseen parempaan suuntaan. Viime aikojen puheet Suomen Akatemian tutkimusrahoituksen leikkauksista ovat erittäin huolestuttavia nimenomaan tämän tulevaisuuskuvan kannalta. Leikkaukset tutkimusrahoitukseen ovat väistämättä aina leikkauksia koulutukseen. Ja tämä perustavanlaatuinen kytkös tutkimuksen ja koulutuksen välillä jää liian usein huomiotta. Koulutuksen taso heikkenee ilman riittäviä tutkimuspanostuksia. Sen lisäksi, että leikkaukset vaikuttavat opiskelijoihin eri vaiheissa, myös tohtoriopiskelijoihin, ne kohdentuvat toteutuessaan ensimmäiseksi nuoriin tutkijoihin, joilla ei ole vakiintuneita rahoituskanavia. Tätä kautta 120–150 miljoonan euron vähennyksellä tutkimusrahoitukseen vuositasolla on järkyttävät seuraukset paitsi opiskelijoiden ja nuorten tutkijoiden tilanteeseen, myös osaamistasoon, TKI-toimintaan ja sitä kautta suoraan Suomen kilpailukykyyn ja kansakunnan hyvinvointiin. Onkin varsin ristiriitaista politiikkaa tavoitella TKI-menojen nostoa 4% bruttokansantuotteesta, mutta samaan aikaan uhata tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoiminnan peruskiven TKI:n T-kirjaimen eli tutkimuksen toimintaedellytyksiä suurilla leikkauksilla. Suomella ei ole varaa rapauttaa tulevaisuuden menestymismahdollisuuksia. Dear audience, the funding granted by the Academy of Finland not only supports the hiring of early career researchers,
but also the procurement of research infrastructure and materials. The funding of the Academy of Finland enables us to launch new research initiatives and strengthen existing clusters of expertise as the university's basic funding focuses on safeguarding the amount and quality of education. If the research funding decreases, it also has an unfortunate impact on the entire Southwest region. A strong university also strengthens the well-being and business life of its region. We need different kinds of new research initiatives and possibilities to strengthen the clusters of expertise in order to be a nationally strong player and an internationally competitive institution to ensure our dynamic growth. We share this goal with the city of Turku and the entire region. We want to be an inviting option to experts and proactive partner to the business life. International collaboration and emphasis are highly important for these goals, and at the University of Turku, we are working hard to achieve them. One of the future spearheads of higher education in Europe are the alliances of European universities. At the University of Turku, we have already gained great experiences from the EC2U alliance that creates innovative forms of collaboration and free mobility between 7 European universities and cities. Therefore, as a university and city, we are among the front runners in this important European development, and that is where we want to remain. Hyvä juhlayleisö, kaikille on selvää, että ilman tieteellistä tutkimusta ja tutkimustuloksia emme voi olla edelläkävijöitä suurten kysymysten, kuten luontokadon, ilmastonmuutoksen tai yhteiskunnan eriarvoistumisen haasteiden ratkomisessa. Turun yliopistolla on monitieteisenä yliopistona erinomaisia valmiuksia hakea ratkaisuja ja edistää niiden soveltamista. Tähän tarvitsemme kumppaneita ja tukea. Kestävä tulevaisuus rakennetaan yhdessä. Hyvät ystävät, kaikki saamamme tuki on erittäin tärkeää ja lahjoittaminen on yksi tapa tukea yliopistoa. Tällä hetkellä käynnissä on valtion vastinrahakampanja. Vastinrahakausi jatkuu kesäkuun loppuun tänä vuonna, mihin mennessä tehtyjen lahjoitusten vaikuttavuus kasvaa valtion vastinrahan myötä. Kun tuet tiedettä, tuet tulevaisuutta. Kun tuet Turun yliopistoa, tuet myös alueen hyvinvointia. Eläköön tiede, eläköön tutkimus, eläköön koulutus, eläköön Turun yliopisto nyt ja tulevaisuudessa. Seuraavaksi julistan vuoden 2022 Turun yliopiston vuoden alumnin. Vuoden alumnin tunnustus myönnetään vuosittain Turun yliopiston kasvatille, joka on toiminnallaan edistänyt Turun yliopiston ja suomalaisen yhteiskunnan menestymistä. Turun yliopiston vuoden alumni 2022 on Turun kaupungin pormestari Minna Arve. Hän on valmistunut Turun yliopiston kauppakorkeakoulusta kauppatieteiden maisteriksi vuonna 2004. Minna Arve on pitkäjänteisesti edesauttanut Turun yliopiston menestystä sekä kansallisesti että kansainvälisesti. Arve on osallistunut aktiivisesti ja konkreettisesti Turun yliopiston kehittämiseen sekä edistänyt Turun alueen korkeakoulujen, Turun kaupungin ja muiden alueen toimijoiden yhteistyötä. Arve on pitkään ollut Turun yliopistolle tärkeä yhteistyökumppani, joka eri organisaatioissa vaikuttaessaan on tukenut yliopiston tavoitteiden saavuttamista sekä kilpailukykyä.
Turun yliopisto kiittää Arvetta myös hänen työstään kestävien arvojen huomioimisessa Turun kaupunkia kehitettäessä. Arvoisa rehtori, hyvät tiedeyhteisön jäsenet ja Turun yliopiston ystävät. Esteemed Rector, ladies and gentlemen. On todella suuri kunnia saada liittyä Turun yliopiston vuoden alumnien joukkoon. Kiitän lämpimästi saamastani huomionosoituksesta. Sydämeni sykkii Turun kaupungin puolesta ja minulla on etuoikeus tehdä työtä kaupungin näköalapaikalta tehtävässä, johon olen pätevöitynyt ja kouluuntunut vuosien saatossa. Olen kiitollinen niistä taidoista ja ihmisistä, jotka jäivät elämääni pysyvästi opiskellessani Turun yliopiston kauppakorkeakoulussa 2000-luvun alussa. Opiskeluaikoina luodut ihmissuhteet ovat monesti niitä, jotka kantavat loppuelämän ajan. Alumnitoiminta ja mentorointi ovat hyviä esimerkkejä opintojen ja yliopiston Alma Materin jättämästä pysyvästä jäljestä. Halusta jakaa kokemuksia myöhemmin muiden alumnien kanssa ja ammentaa niistä nykyopiskelijoille. Education, expertise and innovations pave the way for a more equal society, but also for the success of both individuals and our community. In Finland, we understand that well and have designed study paths that are open to everyone, from preschool to higher education. Here in Turku, we have long recognized that the University of Turku and other higher education institutions provide a vital spark to the city. For myself, highlighting the importance of the universities and universities of applied sciences has been a significant part in my earlier professional positions. Now, as the elected mayor of Turku, I have been able to continue, deepen, and highlight the dynamic collaboration between the city and the higher education institutions, which benefits us all. The city of Turku, the University of Turku, Åbo Academy University, and the universities of applied sciences each have their own unique role and profile in our region. But we share common values. Together, we have a great impact on our hometown, but relative to our size, are also an important player both nationally and internationally. Osallistuin helmikuun alussa Turun yliopiston ylioppilaskunnan tyyn 100-vuotisjuhlaseminaariin, joten mielessäni ovat tuoreena juhlan herättämät ajatukset ja tunteet, ja ne ovat hyvin samankaltaiset kuin tänään. Kaupungin, korkeakoulujen ja opiskelijoiden muodostaman tiivis yhteisö, kulttuurinen ja historiallinen yhteisö, on niin moniulotteinen voimatekijä Turussa, että sitä ei voi sanoin tyhjiksi selittää, mutta sen voi tuntea. Se on merkittävä osa Turun sielunmaisemaa ja henkeä. Turku on Suomen sivistyksen kehto ja ensimmäinen yliopistokaupunki vuodesta 1640. On sykähdyttävää ajatella, miten Tuomiokirkon tuntumassa on satojen vuosien ajan luotu vahvaa perustaa sille, millainen kaupunki Turku on tänään. Yliopisto, kirkko ja kaupunki ovat yhdessä Turun historiallinen kivijalka. On vaikea kuvitella, millainen Turku olisi ilman korkeakouluja ja kymmeniä tuhansia opiskelijoita. Tiedeyhteisöjen vaikutus näkyy kaikkialla ja joka hetki. Korkeakoulujen kampusalueet ovat arvokkaimpia alueita Turun kaupunkikuvassa. Opiskelijatapahtumat värittävät kaupunkitilaa ja tuovat liikettä ja iloa myös harmaimpiin vuoden aikoihin ja jopa korona-aikana. Sekä vaihtoon lähtevät että Turkuun tulevat opiskelijat ja korkeakoulujen kansainvälinen henkilökunta ovat merkittävässä roolissa vahvistamassa avointa,
kansainvälistä Turkua. Korkeakoulut luovat Turkuun dynaamisuutta, joka pitää Turun vireessä. Kaupunki ei ole koskaan valmis, vaan sen on kehityttävä ja uudistuttava jatkuvasti. Uusien ajatusten ja ideoiden synnyttäminen ja vanhojen ajatusmallien haastaminen ovat tiedeyhteisöjen ydintehtävä. Ja tästä yliopistojen sijaintikaupunki pääsee nauttimaan ensimmäisenä. Se on Turulle suuri etuoikeus. Ladies and gentlemen, the cooperation between the city of Turku and the higher education institutions in Turku does not merely consist of speeches, but involves practical actions and investments. Both the political leaders and the experts working at the city of Turku appreciate the significance of the higher education institutions to our city. The city of Turku wants to genuinely promote the interest of its universities and universities of applied science, regardless of political interests and other boundaries. The Mayor's Programme 2021 and 2025, which steers the decision-making and operations of the city, states as follows. The higher education institutions' prerequisites for strengthening their position and competitiveness will be improved by all the means available to the city of Turku. This promise has been fulfilled over the previous years and will be fulfilled also in the future. Kaupunki, korkeakoulut ja ylioppilaskunnat toimivat muun muassa yhdessä edunvalvojana kansallisen päätöksenteon ja valtiovallan suuntaan. Tuore Turkua ja koko Lounais-Suomea hyödyttävä edunvalvonnallinen voitto Turun yliopiston teknillinen tiedekunta laajennetuin diplomi-insinöörikoulutusvastuin on hyvä osoitus siitä, mitä voimien yhdistämisellä voidaan saavuttaa. 2020-luvun puolivälin mennessä Turku on kasvanut innovaatiokeskittymänä täyteen mittaansa, kun mukana ovat nyt kaikki olennaiset tieteenhaarat. Yhä selkeämmin on nähtävissä, että tulevaisuuteen suuntaavat uudet ideat ja läpimurrot syntyvät eri tieteenalojen ja osaamisten rajapinnoilla. Teknisten tieteiden rinnalla voidaan samalla yhteistoiminnan voimalla kehittää jokaista tieteenalaa ja osa-aluetta Turussa eteenpäin. Siitä kertoo myös aivan tuore uutinen kaupunkiin saatavasta kansallisesta lääkekehityskeskuksesta, joka vahvistaa edelleen jo merkittävää bioalan osaamista ja houkuttelevuutta Turun seudulla. Keskus palvelee lääkekehitystä ja tutkimusta koko maassa. Esimerkkejä uudenlaisista yhteistoimintarakenteista Turussa ovat teknologiakampus, kulttuurikampus ja terveyskampus. Kampusten tavoitteena on paitsi koulutuksen ja tutkimuksen voimavarojen kokoaminen ja toiminnan kehittäminen, myös Turun vetovoiman vahvistaminen opiskelu- ja korkeakoulukaupunkina. Yhteistyössämme on voimaa, siksi nostan lopuksi vielä yhden, kenties tämän ajan tärkeimmän näkökulman, ilmastonmuutoksen torjunnan. Turun kaupungilla on tavoitteena antaa 800 vuotta täyttävälle Turulle ja turkulaisille lahjaksi hiilineutraali kaupunki juhlavuonna 2029. Ilmastotyössä onnistumme vain laajalla yhteistyöllä. Turun kaupunki tekee osansa, mutta tehtävää on myös yrityksillä ja tiedeyhteisöllä. Tahdonkin lopuksi kiittää Turun yliopistoa sen omasta ilmastotyöstä sekä ilmastonmuutoksen torjumiseen suunnatusta tutkimuksesta ja uusien teknologisten ratkaisujen hakemisesta. Meillä on Turussa kaikki mahdollisuudet onnistua omassa ilmastotyössämme, mutta olla myös kokoamme suurempi vaikuttaja kansallisesti ja maailmalla. Hyvät juhlavieraat! Turun yliopisto ja Turun suomalainen yliopistoseura jakavat yhdessä vuosittain Phoenix-universiteetti Turkuensis kunniamerkkejä. Edustan yliopistoseuraa ja minulla on kunnia julistaa tänä vuonna kunniamerkkien saajat. Phoenix-universiteetti Turkuensis kunniamerkki myönnetään henkilölle,
joka on merkittävästi ansioitunut Turun yliopiston henkisten tai aineellisten päämäärien toteuttamisessa. Tänä vuonna molemmat palkitut ovat myös Turun yliopiston alumneja. Ensimmäisenä kunniamerkin saa Keskon aluejohtaja Lauri Inna, joka on osoittanut erityistä aktiivisuutta Turun yliopiston yhteiskunnalliselle vuorovaikutukselle tärkeiden verkostojen avaamisessa ja aktivoimisessa. Salon kaupunginjohtajana hän toimi Turun yliopiston ja Salon kaupungin yhteistyön ohjausryhmän puheenjohtajana edistäen aktiivisesti yliopiston ja kaupungin monipuolista yhteistyötä. Hänellä oli myös keskeinen rooli Salon toimijoiden lahjoittaman akkuteknologiaprofessuurin valmistelussa ja koordinoinnissa. Keskon aluejohtajana hän on jatkanut erittäin aktiivista toimintaansa Turun yliopiston toimintaedellytysten ja tarkoitusperien edistämiseksi toimia muun muassa avainhenkilönä yliopistolle lahjoitetun kiertotalouden professuurin varojen keräämisessä. Lauri Inna toimii myös Turun yliopiston neuvottelukunnan varapuheenjohtajana. Arvoisa Turun yliopiston rehtori Jukka Kola, arvoisa Turun yliopistoseuran edustus, arvoisa juuri vuoden alumniksi palkittu Turun kaupungin pormestari Minna Arve. Kiitän suuresti tästä omalle kohdalle osoitetusta palkitsemisesta ja arvostan suuresti Turun yliopistoa ja siksi tämä palkitseminen on henkilökohtaisesti erittäin merkittävä asia. Koen kuitenkin samalla edustavani itseäni huomattavasti merkittävämpää viiteryhmää, eli sekä koko maakunnallista että Turun kaupungissa vaikuttavaa elinkeinoelämän edustusta. Juuri siksi olen erittäin ylpeä saadessani tämän kunnianosoituksen ja voidessani kiittää tämän koko ryhmän puolesta Turun yliopistoa ja Turun yliopistoseuraa. Vaikka Turun yliopiston ytimessä tulee olla, kuten yliopisto- ja tiedemaailmassa muutenkin, opetus, tutkimus sekä kehittämistoiminta, on kiistaton tosiasia, että Turun yliopisto on yksi alueensa merkittävimpiä alueen kehittäjiä ja hyvinvoinnin lisääjiä. Tämä aluetalouden kehitys, alueen kokonaisvaltainen kehitys on hyvin tärkeä elementti kaikille maakunnille, maakuntakeskuksille tänä päivänä ja ennen kaikkea tulevaisuudessa. Mielestäni Turun yliopisto on viime vuosien aikana ottanut merkittäviä, isoja ja vaikuttavia kehitysaskelia tämän määränpään toteuttamiseksi. Turun yliopiston neuvottelukunnan varapuheenjohtajana sain myös taannoin osallistua kansainvälisen yliopistoverkoston ja nimenomaan yrittäjyysyliopistoverkoston akkreditointiin osana turkulaista elinkeinoelämää ja sen edustusta. Olen ylpeä siitä, että näen päivästä toiseen selkeitä askelia yhteisen kehittämisen johdosta vuoksi ja näen myös, että Turun yliopiston uusi strategia on toimeenpantavissa sellaisilla trendeillä, että myös elinkeinoelämä ja siitä koko aluekehitys tulee vahvasti hyötymään. Turun yliopisto voi siis katsoa vahvasti ylpeänä tulevaisuuteen ja olla erittäin ylpeä siitä, että yliopiston merkittävä ja kasvava rooli aluekehittäjänä on taattu myös tulevaisuudessa. Toisena kunniamerkin saa Eläketurvakeskuksen osastopäällikkö Susan Kuivalainen, joka on työssään edistänyt merkittävästi tutkimustiedon vaikutusta yhteiskunnalliseen päätöksentekoon. Kuivalainen on Turun yliopiston dosentti ja on tutkimustyössään keskittynyt muun muassa eläkeläisten asemaan ja vähimmäisturvan tason arviointiin. Kansalaiskeskustelussa hän on esittänyt merkittäviä puheenvuoroja tutkimusaiheistaan. Hän on monipuolisesti osallistunut Turun yliopiston toimintaan asiantuntijana ja yhteistyötahona. Kuivalainen on ollut yhteiskunnallisen tiedekunnan neuvottelukunnan jäsen ja on osallistunut aktiivisesti tiedekunnan kehittämiseen. Arvoisa rehtori,
yliopistoseuran edustajat, vuoden alumni, hyvä juhlaväki. Lämmin kiitos Turun yliopistolle ja Turun suomalaiselle yliopistoseuralle tästä kunniasta. Arvostan sitä todella paljon. Yliopisto on antanut minulle paljon ja olen iloinen, että olen voinut antaa jotain takaisin. Yliopiston merkitys sivistykselle, tieteelle ja yhteiskunnan kehittämiselle on aivan keskeinen. Tutkittu tieto ja monialainen ymmärrys eri ilmiöistä ovat entistäkin tärkeämpiä. Olen etuoikeutettu, että olen saanut tehdä sellaista työtä, jolla olen voinut edistää yliopiston henkisten päämäärien toteutumista. Kiitos.